No niin, rakkaat ystävät, tässä on viesti teille, anteeksi mun puhun. Rakkaat ystävät internetissä ja meidän onnuarukousseurakunnan ihmiset ja kaikki muut, jotka ovat meidän ryhmissämme näissä Jeesus on heidän ryhmissä ja niin edelleen. Singalissa ja Telegramissa pieni viesti teille. Eli olen saanut olla välittämässä eteenpäin nämä apostoli Gedriel Bladin raamatun opetukset. Tämmöinen seminaari, jonka nimi on seurakunnan ennalleen asettaminen. Eli minä tulen antamaan teille kaikille kuunneltavaksi 7 tämmöistä raamattutuntia, jonka aihe on seurakunnan ennalleen asettaminen. Ne ovat nimeltään Ilmoita minulle tiesi, ensimmäinen raamattutunti, toinen raamattutunti Totuuden tie, kolmas on Pyhyyden tie. Sitten on Öljyä lampuissamme, siinä Johanna Kauko saarnaa. Ja sitten on Voiman tie, joka on tämän tohtori ja apostoli Gedriel Bladin opetus. Sitten Judith Floreselta, mulla ei ole näitä saarnojen nimiä, mutta hän puhuu paljon kärsimisestä, kuinka kärsiminen saa aikaan meissä ihmisissä hyvän hedelmän ja kuinka kärsiminen kuuluu ihmiselämään. Että kun jos me joudumme kärsimään, niin jos me vaan sanotaan sitten Jeesukselle, että okei, päästä mun nopeasti vaan pois tästä kärsimyksestä, niin se ei ehkä tuota niin hyvää hedelmää meille. Mutta jos me sanomme, kun me joudumme kärsimään elämässämme mistä tahansa syystä, jos me sanomme vaan, että Messias, Jeshua, Jeesus elää minussa ja me iloitsemme ja me ylistämme, niin se on meille parempi juttu silloin. Meistä tulee parempi hedelmä. Eli asia on näin, kun me joudumme kärsimään meidän elämässämme, silloin meistä tulee parempi hedelmä. Mäkin olen joutunut kärsimään mun elämässäni. Mun yritys meni konkurssiin 1998 vuonna, ja koska se oli kommandiittiyhtiö, niin siitä tuli henkilökohtainen konkurssi. Mä menetin kaiken omaisuuteni silloin. Mun vaimo lähti toisen miehen kanssa. Pojat oli 14 ja 15 vuotta, ja se oli kauhea, että ton ikäisenä, kun mä joudun maailmalle lähettämään noi pojat. No, kuitenkin Jumala pelasti mut erityisellä tavalla. Vuotta ennen Jumala kutsui mut sanajuistajaksi vuonna 1997. Se oli hyvin voimakas kutsu. Mä olen mun ystäville kertonut sen varmaan moneen kertaan. Ja sitten 1998 meni firma konkurssi. Jumala antoi niin voimakkaan voitelun, että mä selvisin kaikista tilanteista. Mä aina tiesin, mitä mun piti tehdä. Pyhä henki, Jumala siunasi niin voimakkaasti minua. Mä kiitän Jumalaa siitä. Mä olen joutunut kärsimään, mutta sitten kun mä tulin tänne Ruotsiin, ja menin sitten tämän australaisen profeetan Maria Likkerön kokoukseen, niin hänen kautta tuli ilmestys ja profetia, että sä oot joutunut taistamaan. Siis minulle sanottiin, sitten Jumala sanoi minulle tai Likkerön kautta, että sä oot joutunut kärsimään monista asioista ja sun elämässä on ollut vaikeita tilanteita, mutta se ei ole tehnyt sinusta katkeraa, vaan se on tehnyt sinusta enemmän toisista ihmistä välittävään. Eli tämän profetian sain sitten 2005 tai 2006 vuonna, kun mä oon tullut tänne Ruotsiin. Tuli siis 2005, mutta mä en ole päivänmäärästä varma, milloin me oltiin kokouksessa. Mutta sinänsä minusta on tullut profetioiden äänittäjä ja siitä on suuri hyöty ollut sekä minulle itselle että myöskin jollekin muillekin ihmisille. Näin, okei. No sitten kuitenkin Judith Flores siis puhuu tästä, mutta tässä seminaariohjelma vielä, niin puhuu tästä kärsimisestä muun muassa. Kahdella raamattutunnillaan. Ja sitten vielä viimeinen raamattutunti on tämmöinen kuin tämä tohtori Gedriel Blad, siis hän on apostoli, joka asuu Israelissa. Niin sen otsikko on Rakkauden tie. Eli tällä Gedriel Bladilla on siis tämmöinen näin ohjelma tässä ollut, mikä nämä kaikki tulee teille sitten tämän mukaan, niin tämän kystään jossakin, niin vaikka ei saisi selvää, niin tällaiset kuitenkin raamatun tulevat, vaikka ehkä ne voisin lukea tuosta, mutta juuri, että ilmoita minulle tiesi, totuuden tie, pyhyyden tie ja rakkauden tie. Mä haluaisin, että kaikki ystävät, jotka haluatte olla mukana nyt lopun ajan tässä herätyksessä ja sadonkorjuutyössä, te voisitte kuunnella nämä raamattutunnit, koska tämä on apostolista opetusta, nyt tulee apostolinen aika. Se on nyt, se on jo, apostolien aika tulee ja se myöskin vaatii meiltä jotakin, että me otamme
sillä tavalla Raamatun käteen ja myöskin kuuntelemme nämä Raamattutunnit, että me tiedämme, mitä meidän, kuinka meidän pitää toimia. Me emme saa valehdella. Itsetyydytys on synti. Tämä on yksi opetus, mikä tässä on. Tämä on hyvin epäselvää näin vapaa-seurakuntien keskuudessa tämäkin asia. Itsetyydytys on synti ja sitä pitää tehdä parannus. Tai sitten, jos mahdollista, niin pitää sitten mennä naimisiin, niin sitten ei ole ongelma sen suhteen. Valehteleminen on synti esimerkiksi, eli näistä täytyy päästä eroon näistä synneistä, jotta emme jatkuvasti tehdä syntejä silloin, kun Jeesus tulee. Jeesus valmistaa meistä Kristuksen ruumi, jossa ei ole tahraa eikä ryppyä, ja siitä syystä niin meidän pitää päästä eroon niistä synneistä. Okei. Sitten oli yksi asia tässä lopussa, oli viimeisen kokouksen jälkeen oli vielä internetistä, joka sillä hetkellä oli vielä mukana kuuntelemassa kokousta, niin heille oli rukouspalvelu. Ketriel rukoili vielä kaikkien puolesta ja sillä tavalla, jotka olivat mukana. Ja siinä sitten yhdessä kohtaa pyhänkin tuli voimakkaasti minun päälle ja mä toistan sen opetuksen, koska tämä oli nyt minulle tämä opetus ja varmaan muillekin. Siinä on semmoinen tilanne, mä en sano henkilönimiä, mutta kerron vaan näin, että oli yksi mies, joka pyysi rukousta niin kuin omien lastensa lasten puolesta suunnilleen. Oli kysymys 9-vuotiaasta pojasta. Ketri antoi neuvon, että tälle pojalle täytyy lukea Raamattua, aina kun ollaan ruokapöydässä, niin lukekaa Raamattua tälle pojalle. Ja sitten toinen juttu, rukoikaa sen pojan puolesta. Eli tämä voidaan soveltaa kehenkä tahansa ihmiseen nyt tämä asia, että tarvitaan kaksi asiaa, että voidaan niin kuin voittaa ihmisiä. Rukoillaan ihmisten puolesta ja opetetaan niille Jumalan sanaa ja että he voi kasvaa siinä uskossa, niin heidän puolestaan pitää sekä rukoilla, että heille pitää opettaa Jumalan sanaa. Tämä on minullekin nämä kaksi asiaa, varmasti koska pyhänkin tuli niin voimakkaasti minun päälle, niin kuin tämä apostoli sanoi sen, mutta mä haluan sanoa tämän jokaiselle neuvoksi. Ja meillä on tässä nyt iso rukousryhmä sillä tavalla, että meillä on tämä online-rukousseurakunta, joka meillä on. Ja sitten vielä mulla on yhteys tämän Tukholman seurakunnan kanssa, missä on tässä määrätty yhteistyö. Mä en nyt tässä sano turvallisuussyistä sen tarkemmin, että mikä seurakunta se on, minkä niminen se on, mutta joka tapauksessa kuitenkin. Mutta mulla on sitten tämä oma palvelutehtävä edelleen. Palvelen teitä, jotka olette internetissä, jotka olette meidän internetryhmissä, Jeesus on heidän ryhmissä, onlarukousryhmissä ynnä muissa, myöskin silmäteräryhmässä. No niin, kun minä vaan saan valmiiksi, ehkä viikossa suunnilleen voin saada nämä äänitteet kuultavaksi. Nyt on uuden vuoden aatto, viimeinen päivä 2022 vuotta. Toivotan kaikille hyvää ja parempaa ensi vuotta ja siunaa jokaista, joka katsoi tätä videota. Eli todellakin nämä on arvokkaita opetuksia, mitä on apostolilta, joka on Israelista lähetetty Ruotsiin ja Suomeen. Olen saanut kohdata hänet henkilökohtaisesti tämän Ketriel Plaadin ja Jumala on kytkenyt minut yhteen hänen kanssaan. Mä olen sitten myöskin yksi hänen oppilaistaan siinä mielessä. Ja tässä on hyvin tärkeää opetusta tullut ja haluan jakaa nämä toisille. Muistakaa nämä kaksi asiaa. Kun teillä on vaikka lapsia kotona, niin lukekaa heille Jumalan sanaa ruokapöydässä tai siinä ohessa. Ja rukoilkaa heidän puolestansa, että he tulevat uskoon ja että heidän uskonsa kasvaa ja niin edelleen. Ja usko tulee kuulemisesta ja kuuleminen Jumalan sanasta. Jumalan sana on siksi niin tärkeä, se on meille kaikille tärkeä. No niin, olkaa kaikki siunattuja ja näihin minun yhteistietoihin, niin muun muassa ne kaikki ihmiset, jotka ovat olleet nyt kuuntelemassa ja katsomassa tätä seurakunnan ennalle- ja asettamisseminaaria, kaikille teille minä lähetän sitten nämä äänitteet, kun ne valmistuvat. Eli minä joudun niitä editoimaan, tai minä saan ne editoida ja joissakin tapauksessa tohtorilla Ketrielle on parempi äänitys kuin mulla itsellä, niin minun pitää saada ne sitten häneltä minulle ja näin, mutta mäkin olen ne äänittänyt. Eli tässä on erittäin tärkeää opetusta. 6, montako näitä olikaan? Joo, siis 7 kokousta on tässä aivan. Eli 7 äänitettä on tulossa sitten, kun mä ehdin ne tehdä. Yritän saada viikossa tai sitten 2 viikossa. Yritän kuitenkin saada viikossa toimitettua ne teille. Ensimmäinen äänite on melkein valmis.
valmis jo editoituna, että sillä tavalla olkaa kaikki siunattuja Jeesuksen nimessä. Älkää missään tapauksessa jättäkö kuuntelematta tätä. Tämä on apostolinen opetus. Kuka haluaa olla nyt mukana apostolisessa lopun ajan herätyksessä, kuka haluaa olla työntekijä siinä, tule kuuntelemaan näitä opetuksia. Ole siunattu Jeesuksen nimessä. Siis kuuntele ne meidän internettisivulta, biblecenter.se-sivulta nämä löytyvät, jotka tunnette minun sivuni. Täällä lukee tämä sivu. Täältä ne löytyvät sieltä suomenkieliseltä puolelta, Jeesus on Herra puolelta, sitten kun ne on valmiit. Siunausta kaikille. Tai myöskin internetti-ihmisille tiedoksi. Jos et ole missään minun ryhmissäni mukana, niin täältä sivulta löytyvät arvokkaat apostoliset opetukset. Kiitoksia teille. Kun mä saan ne valmiiksi, noin ehkä viikko sitten ensi vuotta, kun on menty, niin sitten ne on siellä. Tulevat yksitellen sitä mukaan, kun niitä tehdään. Olkaa kaikki siunattuja.